Buenos días. Aquí estamos en Tarifa tomando cafecitos y después vamos a kite. Hetkinen, me oltiin niinku 4, Suomen aikaa oltiin 4:00 täällä, eli 3 aikaa Espoona. Ja me herättiin todennäköisesti 9:00, eikö se ollut? 6 tuntia. Joo, vartin yli 9 soitti joku hampuusi mulle puhelimeen. No niin, siihen siis tuli. Mutta ei ollut kyllä mikään hirveän hyvä yö, voisi sanoa näin, että aika rikkonainen. Tariffa on siitä siisti paikka, että on niin monta paikkaa, mihin voi lähteä kite surffaan, mutta toi lähinnä toi, mikä olisi kaikille optimaalinen tälle kelille, koska nyt on Levante, joka on vähän. Biitsille makkaraa grillaa. Kerro nyt Juuso jotain sitten, että mihin me ollaan menossa ja mitä tehdään. Mennään rannalle ja mennään paistaa makkaraa. Makkara olen minä. Meni ihan jottaa jalaan tossa. No se oli muuta oli hyvä. Äijä kyllä otti hienoja ilmeen. Nytkin saadaan auto. Ja mitään muuta aloittaa negatiivista, kun toi hito jalka. Se oli kyllä niin typerä tommonen tässä loppusilaus tohon settiille. Kokeilitko vielä kerran? Eikö siis mä tein niin tohon siihen rantaan tuli ja meni, laitoin niinku laudan tosta ylätuulen kautta. Ajattelin sitä toiseen käteen, niin se suoraan se evä osui tohon jalkaan. Joo. Tuo typerä. Olis kivan tuntusta kangasta nää rippit. Tää rippit tää hetkellä ilmeisesti joku pyhä päivä, kun maanantai. Ei mikään kauppa oikein oo auki. Onneksi tää on tämmösiä pieniä. Jamón cocido. Jamón cocido o serrano. Yo creo que es serrano. Hay un día de vacaciones en España o porque todos porque supermercados están. En España hay unos 100 días de vacaciones. Es lunes de resaca. Cuando tú bebes mucho, al día siguiente resaca es. Bebes mucho, en otro país te regañan. No, en España es celebration. Muy bien, has vivido mucho. Day off, día libre. Hasta luego. Espanjalla just niinku juhli 9 päivää ja sitten niillä on maanantai yleinen vapaapäivä. Sen takia kun ne on juhlunut niin kovasti, että pitää pitää yksi darrapäivä. Mä sanoin, että 100 päivää vuodessa niinku tämmösiä vapaapäiviä. On ihan super hyviä nää pokaliot täällä Espanjassa. Thank you.
Nyt pitää tuonne vähän vesille ja me täällä lähtee tuonne vähän yläkannelle. Tuolla on muun paikka. Hola, hola. Si. Gracias. Teemme asuntoesittely. Eli tämä on kiinteistövälittäjä Väbäleissön, joka esittelee meidän uuden kodin. Siellä on minun partneri, Hannu, Peräröidi Tarvainen. Emme esittele enempää. Siinä on minun sänkyni, ikkuna. Täällä on tämmönen naistenhuone. Moi! Moi! Mia on vähän enemmän tällä kuin meillä. Emme tiedä miksi. Sulla on tämän telkkari. Telkkari ja pöytä. Ja kaksi taulua. Jättikone, suihkuamme. Jääkappi mikrosysteemi. Ainoa mikä miinuspuoli tässä on se, että meillä on tämmönen pieni hella. Sähköinen tämmönen ulkoinen vastussysteemi, millä pystyy tekemään ruokaa. Mitään muuta käytännössä ei oo. Ei taisi käydä sillä tapaa, että me ollaan käytännössä 7 päivää ulkoruokinnassa. Harmi. Sehän hei kommenteista. Täällä oli kommentteja, että toi mikki on rikki, eli toi kuuluva vasemmasta korvasta tarkoittaa sitä, että se on monoääni, ei stereona ollenkaan. Toi on paska homma, suoraan sanottuna. Kamera on mätä. 8 kuukautta vanha kamera, niin todennäköisesti menee takuuseen. Ainut miinuspuoli on se, että mä astun sen jenkeistä, eli siinä on aika monen soppa tulossa vielä. Mutta jos se tosiaan haittaa liikaa, niin pistä kommenttia tuohon alle, niin katsotaan, mitä sitä keksisi oikein. Ensimmäinen kitepäivä takana. Mun mielestä ihan hyvää settiä oli. Aina mikä harmi on juttu toi mun jalka. Tuli vähän pipi tohon. Nyt lähdetään katsomaan, käydään dyyneille. Dyyneillä on hyviä muistoja. Siellä kun silloin asuin täällä Espanjassa, asuttiin, niin silloin tuli käytyä siellä. Se on mahtava paikka. Toivottavasti meillä on vaan aurinko. Tulee. Alright, tää päivä alkaa rupeilla purkissa. Lähdetään kohta syömään jengin kanssa. En tarvitse ottaa kameraa ollenkaan mukaan, että se on ikään kuin tässä tämä. Mitä?